Kartsan käytös 10. Lahossakin puussa voi olla kovaa, onks? Hei kun kei. Hei kun kei. Täällähän on tuttuja miehiä. Suojasen Samuli on siinä vasemmalla aikoo, hyökkäjä numero 88 ja sitten Lehmusniemen Henri, pakki CT1. Mitäs jätkille muut? Eikö tässä? Odotellaan, alkaa tauko tuossa pikkuhiljaa, päästään kinkku syöttiin. Joulutauko, silloinhan sitä kinkkua siinä. Niin, pitää suosta ennen kuin noin viikolla, kun pelit pelaa tuossa koulusta. Joo. Käydään valloittamaan tuota Itä-Suomia vähän tuolla. Joo. Katso, jos siellä joku ne voittokin lähtisi matkaan. Kyllä, siellä on nyt semmosia vastuksia. Että koville joulut. Suojaseen Samppa, sanoppa sinä ensin, miten olet ajautunut aikoon ja minkälainen tausta sinulla on, pelaajatausta ja muuta, niin kaikkia mitä keksit, niin anna tulla. Täällä ollaan kiekkokarhojen aikoista asti pelattu, että 5-6 kautta varmaan. Ja sitä ennen junnu pelejä pelannut Kärpissä ja Laiturissa. Siinä tässä. Kyllä. Elikkä sä oot ollut silloin, mikäs kausi se oli, kun Karhuissa pelasit kakkosta? Se oli ensimmäinen kausi, eikö ollut täällä? Oli, joo. Sitä on aika. Se oli 2011-2012, kun tultiin samaan aikaan sen. Niin just. Niin Henkka tuli kanssa. Joo, tuli. Joo. Samalla ojallaksena tultiin. Joo, kyllä. Muistanko, että teillä oli tätä vuoden välein, tai vuoden sisällä syntynyt, suunnilleen sama ikäisenä? Joo, Henkka on vuodella. Joo. Kyllä, kyllä. No niin, entäs Henkka sitten? Minkälainen reitti sulla on tänne aika? No, mä aloin noin kutoskoulua, aloin tällään kiekkoulussa ja siellä pääsin sitten C-junnuhiasta. Ja sitten Kärppien P2:ssa kävin yhden kauden ja sitten kävin Kuopiossa A-junnussa yhden kauden. Ja sitten oli yksi välivuosi ja sitten Laaseri A:ssa yksi kausi ja sitten tänne Liminkaan 2011. Tultiin Intin jälkeen samaan aikaan Sampan kanssa tänne. Siitä asti palannusta täällä, että onko nyt kuudes kausi on. Joo. No onko teillä menoa maistunut AIKOS? Onhan täällä hyvä taustaryhmä ja tuttuja jätkejä joka kausi mukana. Mikä mukavaa tämän päälle. Joo. Niin se suuri syy on, että samat jätkät saa jatkanut joka vuosi ja hyviä uusia vahvistuksia tullut joka vuosi, niin mukava ollut aina käydä ja joka kausi kemmeli jatka uudelleen. Joo. Se suurimmana syynä tässä on ollut, miksi sitä vielä pelaa. Joo. Samat jätkät kameran molemmilla koko ajan. Ei oo. Okei. Mennään pikku tehtäviin tässä nyt, niin ettei aina samoja jääkiekkojargonia paineta, niin ensimmäinen on semmoinen, että Samulille. Joo. Että jos ampusit 3 rankkaria putkeen maalivahin räpyylle, ja se ymmärtäis puhetta sen räpyylle, niin mitä nää sanoisit sille? Ehkä nää vois vahingossa jo yhden väistää. Yhden väistää? Okei. Okay. No niin. Entäs sitten Henkalle, niin jos tulisi yhtäkkiä, no tänään tulisi kutsu NHL, siis pelaamaan, niin minkälainen Facebook-päivitys tulisi sinulta? Semmoinen, että olisi mahdollisuus lähteä NHL pelaamaan, mutta pakko lähteä Aikin matkaa viikonloppuna, että en pysty. No niin, nyt annetaan semmoinen tehtävä tästä, että piirrätte taululle tuohon tussilla, teikan tussilla piirrettä, niin Samuli piirtää piposilmillä ensin 2 kirsikkaa ja banaani siihen oikean puoleeseen. Joo. Ja sitten Henkka sen jälkeen tulee suorittamaan tehtävä. Eläkä sitten kurki? Ei kurkitsikin. Tämä on kyllä vaikea. Niin, se pitää ollakin. Onko siinä jo kirsikat? No on, itse asiassa siinä on jo. Katsotaan tulosta. Nyt on hieno. Kato. Haluatko Henkka viimeistellä tuon kuvan? Haluan. Niin.
Ei, kyllä mä joo, selvä. Kiitos. Sitten sun vuoro. Mitä mä? Sä voisit piirtää nyt tota... Sano mulle mitä mä oon tänne. Piirrät jonkun pelaajan pilakuva. Kuka? Elä sanoo vielä kuka se on. Me voi jää vaikka arvailla. Me voi jää vaikka arvailla sitten. No niin, annahan mennä. Samppa, saadaan te jo miettiä, ketä se esittää tuo. Joo. Onko sillä rilli? On. Tuohan on Turtles. Se on siinä. Joo. Ketä pelaajaa meidän joukkueesta tämä? Saanko mäkin arvailla sitä? Joo, saat ehdottomasti. Ja sittenkö tuo kartsaako silleen tukkaa? Ei. Pitää pikkusen olla silleen just. Joo. Sitä nähti just. Jos sinulla on rillit, niin ootapa kellä meillä on. Kellä meillä on rillit? Kuka käyttää pelaamisarilleen? Niin. Ei kun... Sitä on nyt pikkusen kuvitettu sitä kuvaa, mutta kuitenkin. Joo. Tuo... Saanpa heitä sinne. No mailan pittuista päätellen, tuo voisi kyllä olla Purotakarin Mikko, mutta... Kyllä. Se on, sieltä tuli. Se on pukea ja viittaa ihan täysin siihen, kun vauhtia ei enää löydy, niin paikataan pitkällä mailalla. Selvä. Hyvä. No niin, teillä on sillä lailla aika paljon kuitenkin vietettä aikaa, niin varmaan siviilissäkin ja muutenkin. Ainakin olen havainnut sillä, että ja Henkka toivoo, että saisi Sampan sitten tähän mukaan tähän haastatteluun, niin vetään nyt parittain näitä, niin ei lopu kausi kesken. Niin toisista kolme parasta asiaa, mitä pelaajana tiedätte, niin kerropa Samppa sinä vaikka ensin Henkasta. Ominaisuuksia tai... No, sanotaanko näin, että lonkkaan lämääri on Henkalla aivan maaginen. Muutama pussikin takana sinne tällä kaudella. Siis maailman? Maalin, niin. Selvä. Sitten on sillä aika hyvät käet. Se on toinen. Ja... Mikä se olisi kolmas? Luutuu aika hyvin maaliin. Joo. Siivoo maaliin vastustajista. No niin. Kyllä itse olisin aika lailla samoja käyttää. Entäs sitten Henkka? Vähentäpä Sampasta. No, kyllä se on tommonen ulottuva, hyvä liikkeinen keskushyökkäjä, niin siinä on aika hyvä paketti semmonen. Sanoisin, että aika kokonaisvaltainen pelaaja, että kumpaakin suuntaan pystyy pelaamaan. Ja sitten kyllähän semmonen tietynlainen maalintekijä lahaja löytyy, että viime kaudellakin taisi tehdä eniten maaleja meidän joukkueesta. Taitaa aika lähellä olla siellä. Joo. Siinä semmosia pitää tulla ensimmäisenä mieleen. No. Sittenpä olisi somekyssäreiden vuoro. Tässä nimimerkki Hiivaheluna kyselee, että tässä on laittanut sosiaalisen mediaan tämmösen, että palataan otteluun 22.11. AIK KHT. Siellä Henkka teki maalin ja olin katsovinaan, että hän iski minulle silmää katsomoon. Istuin eturivissä. Näinkö oikein? Näit. Selvä. Sitten saa jatkuu tämä kysymys. Myöhemmin piiloudun AIK:n kuivauskoppiin, että näkisin hänet uudelleen. Olen vieläkin täällä. Nälkä. Tämmönen viesti. Pitäisikö käydä tarkistamaan? No mä just mietin, että mä kävin kyllä äsken tämän kamppeet hakemassa, mutta... Tai en mä käydä uudestaan tsekkaamassa tilannetta. Tarkemmin. Mm, joo. Sinne vois viiä sille vaikka evästä. Kyllä. Sitten yllättäen kysymyksen perään vielä PS. Kirjoitin vielä hänelle runon.
ja toivon, että hän itse lukisi tämän. Ei muuta kuin anna mennä. Tässä on semmoinen joululauluko. No onkos tullut kesä? Niin mäpä annan sulle tämän, niin saat lukia ääni. Tuossa siinä on kaksi säkkeistä. Fani runo Henkalle. No onkos tullut kesä? No onkos tullut joulu nyt? Helunan kämpille. Ja putsataankos pesää myös pikku Henkalle? Ja putsataankos pesää myös pikku Henkalle? Joo, no niin. Ja Helunakin nyt nuortuu, kun teini leikkimään. Ja koukkulapas suortuu, on Heluna mielissään. Ja koukkulapas suortuu, on Heluna mielissään. No niin, tää on aika ennennäkemätöntä, sanoisinko näin, että ei muuta kuin kiitoksia vaan Helunalle runoosta ja hyvää jouluodotusta hänellekin. Tehdään huoneen taulukosta sulle. Hyvä. Okei, viikonloppu alkamassa ja vieraspelin reissu, tulee kova reissu, kun siellä on lähes voittamaton ketterä kärkijoukkue ensin vastassa lauantaina. Otetaanko siitä kiinni ensin, että minkälaiset on odotukset ja joko nyt olisi aika AIK:n rökittää tuota. Sanoppa Henkkasi. No joo, no niin se kyllä muutama peli tässä muutaman kauden aikana otettu tukkaa, että kyllä tietenkin ne on semmoisia pelejä, mitkä sytyttää aina varmaan ihan joka ei ole viimeisimmilleen. Kyllähän sitä voittoa totta kai lähdetään hakemaan, mutta helpolla ei tule, mutta kyllä mä uskon, että nyt olis saumat siihen. Joo, toivotaan näin. On se kuitenkin ketterässäkin ne on ihmisiä, että ne on yllättävän tiukolle joutunut viime peleissä. Jospa se nyt sitten kaatus. Mitä Sammeli ajattelee ketterästä? No vähän harmittaa, kun viime pelissä oltiin vähän vastaantuvilta ja ei pystytty oikein parhaimpaa, mutta lähdetään nyt parantaa ja haastaa. Joo, juu vain. No entäs sitten, kun sunnuntaina on Joensuussa kiekkokopla, niin mitenkäs, milläs miettii sinne? No tälle kautta ekkaa kertaa kohdataan ne ja sielläkin taas iso kaukalo, että pitää pysyä liikkeessä ja onhan siellä taitavia jätkiä. Pitää ihan täydellä asetella. Joo. Taitaa olla koppailla muutenkin viimeistä neljästä pelistä niin 3 voittopeliä, että sielläkin ihan hyvä lento on päällä viime aikaa. Joo. Varmasti haluavat jatkaa hyvää putkia. Joo. Näin. Pitää olla valmiina siihen. Näin se pitää olla. Hyvä jätkä. Ei muuta kuin kiitos tästä hetkestä ja tsemppiä sinne reissuun ja toivotetaan hyvää joulua täältä sitten AIK:n puolesta kaikille ja ehkä näiltä näkymin ensi vuoden puolella seuraava kartsan käytöskymppi. Ei muuta kuin morot. Morjes! Kartsan käytöskymppi, pihalla kuin aikainen lintu.